pääsuoralla, Kutvanen perässä ja Sojakka tulee siinä. Seikkojen ohi tulee Sojakka noin. Ja nyt jäljessä Ruokkonen, Kutvanen, Sojakka, Heikkilä, Turku, Koomin, Jokinen, Savolainen, että myös Toni Torninen tulee pieniä ongelmia siellä on kasvanut. Mennään ennen kakkospaikan. Kutvanen vielä Verkonen jälkeen. Sojakka siirtyy kolmelle paikalle. Kutvanen 4 Heikkilä syöttelee tällaista tyylikkäästi ilman ongelmia. Eli Menno kärkeen 17 sekuntia Juha Loukku. Johto tällä hetkellä Juha Loukku vetää näkee kunniakierroksia tällä kohti pääsuolaa. Tuo musta vihreällä alkaa tällä hetkellä. Pääsuolalla tällä hetkellä menee siellä ilman suurempia ongelmia. Ja on Juha päässyt siinä vaikka siellä pysy. Samaan aikaan Sojakka on pinnannut siellä. Kohteli on siirtynyt kolmannelle paikalle. Kutvanen tällä hetkellä Sojakka. Ja noin 4 minuuttia ajoaikaa jäljellä tällä hetkellä, että pikkuhiljaa tällä hetkellä kakkospaikalla. Eli Menno tulee ilmiin. Nyt tuo kiertosuora, vihreä auto. Sitten tulee Kutkonen, nyt on Sojakka vertaa. Ilmeisesti on 4 sekuntia on Sojakalla 3 paikkaa. Ja nyt Sojakalla lähtee sitten sitä vielä yrittämään. Sojakalla pikkuisen tuon liippuun merkillä ja Menno lähtee hankkeeseen irti. Intoja lähtee Kutkosellakin ja Mennollakin pari kertaa, että mitä tahansa voi käydä. Kyse ei ole mistään muuta kuin siitä, että voi liipputa liikaa. Seuraan tuolla putkessa ja sen jälkeen siellä voidaan olla jopa jumissa. Eli nyt kannattaa kyllä ottaa maltilla 3 minuuttia ajoaikaa jäljellä. Järjestä Loukku, Menno, Kutvanen, Sojakka, Heikkilä, Turku, Koomin, Jokinen, Savolainen. Ja näillä mennään. Pikkuhiljaa viimeinen 2 minuuttia, joka pikkuhiljaa huipentunut tilannetta ei mennä. Ja 2 tulee linjalle juuri nyt. Ja Kutvanen tulee perässä, menee leveäksi siellä, mutta selviää siitä. Eroa 38 sekuntia. Kutvanen ottaa kiinni, Jokinen pyörättää ohi ja kärkiauto tumppaa. Miten voi olla? Menna siirtyy kärkeen. Menna siirtyy kärkeen. Tällä hetkellä kärkiauto tuolla, tai entinen kärkiauto tuolla pääsuoran vieressä. Kaikki näytti niin hyvältä. Mutta nyt sitten kyllä tulee tämmönen fataalitilanne, että ei varmaan harmita yhtään. Eli Menna siirtyy kärkeen. Auto numero 15 on kärjessä. Nyt on tiukka taistelu. Kutvanen tekee virheen. Sojakka siirtyy toiselle sijalle. Kutvanen oli toisena ja pyörii uudestaan. Eli kärkikolmikko 6 sekunnin sisään, kun on ajettu 28 minuuttia tällä hetkellä. Ja näin Menno 15 kaartelee täällä omassa rauhassa. Tällä hetkellä hänellä johtuu 6 sekuntia. Menno johtuu 6 sekuntia. Tuo kirkas vihreä keuloinen auto numero 15 kaartaa kohti varikkoa tällä hetkellä 1,5 minuuttia. Sinnittelee Juha. Tämä sama olisi voinut sanoa toiselle Juhalle vähän aikaisemmin, että sinnittely käy se kesken. Ja näin kärkiauto pääsuoran päässä. Ei oo vähän aikaa siellä mitään tapahtunut. Ei Menno kyllä kalusta. Ajoaikaa minuutti 15. Punalta Sojakka kakkos siellä. Kutvanen tulee perässä kolmosena tällä hetkellä. Ja tuolla käydään varmaan se mielenkiintoisen taistelun, että mennään nyt kyllä kaukana. Vaatii vähän pahemman virheen ja Kutvanen tekee virheen. Kutvanen tietää, että nyt pitää kiristää, mikäli meinaa vielä toiselle siellä päästä. Mutta tietysti meinaa kyllä myöskin sitä, että virheitä voi tulla ja tämä riskipeliä. Kolmas siellä on kuitenkin aika varma eroa 4. siellä, nimittäin 3 kierrosta, eikä mitään hävittävää ei ole. Ja nyt lähdetään pääsuoralla 45 sekuntia ajoaikaa vielä tämä ja seuraava kierros. Noin! Kutvanen tulee sieltä ja kuittaa. Ja Sojakka joutuu antautumaan. Ja näin tullaan ajamatta linjaa melkein tämän jälkeen kyllä yhden kierroksen tiedetään välttämättä kyseessä ei ole viimeinen kierros. Kutvanen lähtee tulemaan kohti varikkoa tällä hetkellä ja Sojakka seuraa perässä mennään pääsuoralle ja muistetaan nyt ei saa pinnalla ylimääräisiä, niin peli ratkeaa heti siihen.
Minna menee menoja, Kutvonen tulee pääsuoran päähän, 20 sekuntia ajoaikaa jäljellä, viimeinen kierros lähtee, tärkeä autolla nyt. Ja näin, Kutvonen tulee sieltä, Vesojakko taisunut pari, ja lähtee myöskin vielä viimeiselle kierrokselle, kyllä vain. Lähtee viimeiselle kierrokselle, aika menee täyteen 5 sekunnin kuluttua. Viimeinen kierros, Menna menee varoasti, virheisiin ei ole varaa. Kutvonen peittää, aikaa on täynnä tulla maaliin. Ja näin menee kärkikaksikko ja korjaa kakkoskolmoskijat pääsuoralla. Ja Kutvonen, pystyykö hän pitämään tuon paikan, pystyykö? Mitä tekee Sojakka? Sojakka tulee perässä, Kutvonen ottaa rauhassa hokkaa. Ja näin Sojakka tekee virheen, Kutvonen nappaa kakkosia aivan varmasti. Ja näin, mennään tullut toisena maaliin. Kutvonen tulee toisena maaliin. Ja Sojakka tulee kontra maaliin, Heikkilä maalissa, Jokinen on maalissa, vielä odotellaan paria muuta autoa. Kyllä tulee. Kaikki liikkuvat autot maalissa. Minna voittaa, Kutvonen toinen, Sojakka kolmas, Heikkilä neljäs, Aukku viides,